Oi että. Hitman style. Nyt ei hötkyillä. Mä yleensä aina hötkyillä, niin nyt ei hötkyillä. Yleensä kun mä sanon noin, niin sitten vaan yhtäkkiä tapahtuu jotain selittämätöntä. Se toi ei nyt käänny. Itse kiva tämmönen viiviskeluosuus. No, katso, että sinne vaan, että nyt yhtä keskity tänne. Voi vittu! Jos tää nyt menis vähän paremmin. Ei hitto, se liikkuu. En odottanut tämmöstä liikkumisosiota ollenkaan. Mikä se menee? Sä jäät siihen. Noni, no nyt. En tiedä mikä toi äskeinen juttu nyt oikeesti oli, mutta ei se mitään, saatiin hoidettu joka tapauksessa. Olisi varmaan niinku järkevämpi mennä alaspäin. Mutta koska meillä on järkevämpi mennä ylöspäin. Jos kysytte tähän syytä, niin vastausta että saa ikinä. No okei, saatte. Mä haluan löytää makasiineja. Mutta äkkiseltään katsottuna täällä ei niitä taida olla. Tämän paremmin en skannaile tätä aluetta. Anteeksi tästä ajan tuhlaamisesta. Nyt siellä joku kuitenkin pistää kommentteja. Hei, no siellähän oli. Miksi et sä hakenut sitä? Mä en mä nähnyt. Miten mä pääsen yllättäen noin, kun noita se vaan juttelee keskenäänsä? Olisiko täällä nyt jotain muuta reittiä kenties tähän hommaan? Onks tuolla hissi? Herranen aika, onks tää näin helppo? Missä se joe on? Mihin se jäi? En mä nyt voi ilman kanssa sitä lähteä. No niin, tuus nyt. Huoletaan, että mä saan siinä ehkä painettua tätä nappulaa, jossa tuut tänne. Hei! Dude! Come here! Okei, ei tää olekaan sittenkään niin helppo. Tietenkään. Mitä mä oikein oletin? Ei pääs mä kiipeen tänne. Pääs mä tohonkin kiipeen, niin miksi mä pääsis tohon kiipeen? Okei. Katsotaan tuhlaamasta sitä aikaa. No mitä, ette te nyt voinut kuulla jotain, hei jos... Fuck this, I'm out of here. Let me live, please! Oho! Kaveri kesti vähän osuma. Siihen meni se hiippailuosuus sitten. Hetkinen, oliks tossa äsken jotain? Ei. Taas makasiineja mietis. Joella juosetta! Hemmetti soikko. Pysytäis nyt hetki tässä. Mihin joe meni? Älä joe, mee nyt yksin siellä, kun... Sulla ei tosiaan sitä asettakaan ole. Ai, sulla on! Okei, hyvä. Huh?
saisikohan täältä toi hyvä asetta, niinku tämä juuri. Wow, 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 wow. Napsahtelee aika kivasti. Itse sanonkin. You go first. I'll cover you. Mitä helkatte, kauhean kirkas valo. Älä juo hätäillä, kato kun mä makasiinää vähän. Okei. Ei mennä sen pidemmällä etsiin niitä. Jännittää kyllä. Ja sieltä tuskin tulee ketä. Hei, yes, save. Saatiin checkpointti siihen todennäköisesti. Mä lähes kotiin. Sä jäit vähän siihen ikävästi kiinni nyt, kaveri. Ui, mitä oliks sun magnumi? Ui, yes. Kyllä. Saakeli, kun se osu. Pakko ottaa. Mihin se pyssy meni? On tossa. Mä saan panoksia sit. Oho! Näytettekö täällä molotovi? No nyt näette, että ollaankaan. Oo, makasiini! Nice! Nyt on hyvä. Ja tämäkin. Mistähän se kaveri nyt tuolta tulee sitten? Vito, come here! No, mennään sitten sieltä. Suojaan. Purkkaas vielä. Sytytti ton mestan nyt niin tulee, että siitä ei läpi päästä. Onks tossa yks? Aiko jää. Sitä on tehokas. Tehokas ase. Ei tosta ei osunut. Oho, sehän pomppas. Erittinen. Lähdäks mä taas makasiineen etsimään? Onks tossa? Yes, makasiini. Okei. Okay. Aika kiva. Ja tämäkin makasiinin olisitte nähneet osoitteessa twitch.tv kautta Dextan pelit. Joten suosittelen liittymään Twitch-seuraajani joukkoon ehdottomasti. No niin, on majat. Majat. Ketään ei näe. Kohta tulee ihan varmasti. Tää nyt näin hiljastaa. Saakelin valot oikeesti. Mitä tässä? Granaatteja.
Tuosta saan käyttöön granaatit, okei. Okay. Mistä voi saada paljon iloa? Mitä hittoa? Missä kaikki muka on? Pääsinkö mä tästä? Sinut saa ammuttua muka hajalle. Mistä tätä pääsee pois? Jotenkin tuntuu, että pitäisikö mennä jostain niinku tuolta. Ei, vai? Tätä ei varmaan saa siirrettyä. Kuinka voi ihminen olla näin hukassa? Onks tää? Mä oon ollut täällä. Voisitko sä nyt kertoa mulle, Joe? Mihin meidän pitää mennä? Säkin vaan pyörit siinä. Musta on mitään hyötyä meille. Ah, no niin. Löytyvän se. Ammun ton valon pois. Jes, save tuli. Muistan, että tää oli itse asiassa aika hankala osuus. Koska nää osuu kyllä tosi hyvin. Tässä paremmin hötkyillä. Hemmetti, kun ei tipahtanut. Oho! Se on pakko heittää tonne ranaatti, kun mä en oo varma, että tippuksin sieltä. Missä tästä luokia? Aha! Oho! Uus saakeli! Tää menee tällä hetkellä ihan hyvin. Onneksi toi ei osunut meihin. Saanko mä muka... Noni, nyt tuli ylös porukka. Tulikin alas. Ihan mitä vaan haluat, kaveri. Se mulla on ollut loppu panokset tästä hyvin pitkältä. Mikä saa se sulla muuta meille? Ja sulla olikin vaan haulikko. Ja sen kummempi. Nah, I really don't need this shit. Come on. Minnekö? Have a fucking heart. You picked the wrong fucking guy, pal. Oho. Joo, ja antaa mennä. Get your ass over here, Vito. Joo. No mä nyt katon ympärilleni vähän. Ainutlaatuinen tilaisuus kuitenkin. Himmetti. Pois se valo nyt. Haluais mä oikeesti lähteä tutkimaan tätä nyt näin laajalta? Onks vähän siltä tuntuu. Olisko täällä joku ylläri? Easter egg. Ei mitään. Tää oli ihan turha reissu. Tulipahan tehtyä.
Tiedätte nyt, että ette ikinä tee tätä itse sitten. Panoksia kuitenkin. No niin. Vito. Okay. Let's get you over to El Greco. Pretty good. Okay. Let's get you over to El Greco. Doctor. Vito. They fucked me up pretty good. I think I need a doctor. Okay. Let's get you over to El Greco. Mitä tää oikeesti tää peli nyt touhuilee? Kauheen buginen. Toistaa samoja laineja, koko ajan tota samaa tehtävää spämmii tossa ja kaikkea. Antakas auto tänne. Noi. Tytöt lähtee nyt menee. Tässä on nyt tosi kyseessä nässi. The more you whine about it, the worse it's gonna be. So listen, Vito. The more you whine about it, the worse it's gonna be. Thanks. Hey, we're in this You're together, coming right? Coming after me. Just like I was getting yourself killed. Now just listen, sit Vito. The fuck back before you get blood all over my pants, and thanks. I really do stab you in the chest. For coming. Hey, we're in this together, right? Just like Pick the hell of a time to turn into just a fucking sit the fuck back before you get blood all over my pants, and I really do stab you in the chest. Oh. Pick the hell of a time to turn into a fucking comedian. Rauhoitu peli. Mitä tää nyt oikeesti? Koeta tossa nyt sitten ottaa selvää, mitä noi puhuu, kun molemmat toistaa samoja laineja kolme eri kertaa. Wow. Ehkä pelin uudelleen käynnistys olisi tarpeen. Viedään tää homma nyt ainakin loppuun ja mietitään sitten, mitä tehdään. En tiedä, mistähän tommonenkin nyt johtuu sitten. No, mutta näille ei nyt vaan valitettavasti voi mitään, niin no, hyväksyttävä noipukit. Tuommoista meinaa ihan pikkasen vaikea kohtaa editoidakaan pois. Oikeastaan mun mielestä ihan mahdottomuus. Ja varsinkin kun mä reagoin siihen pukiin, niin tuota, tässä nyt sitten joutuu leikkaa koko jakson pois. No niin. Tänne näin. Need a hand? I can make it. What do you want me to do with the money? Take it to Bruno. All right. At least that'll be out of the way. Good evening, gentlemen. Oh, what happened to you? Hey, Doc. I got my ass kicked at. I'm coughing up blood. What is happening today? One of your guys is already here. Who? His name is Antonio Balsamo. Tony Balls? What happened to him? Somebody messed him up pretty good. I don't think he's ever going to walk again. What? This surprises you? All the blood. All the death. This is the lifestyle you choose. One day your luck is bound to run out. The next time, it could be you. And off with the sermon, Doc. You have time to treat Joe? Yes, but you'll have to wait a minute while I fix Antonio up. That's okay, Doc. All right, come in. Make sure you settle things with Bruno, okay? And Vito, thanks. Sure thing. Feel better. Pay Bruno back, pay Bruno back, pay Bruno back. Joo, joo. Let's do it. Ilman tota spämmiäkin. What the fuck? Kaveri minä saa suoraan päälle. Kus pitkä matka meillä sinne oikein on? Sen verran pitkä, että nyt otetaan vähän nopeammin tää ajaminen. No niin, nyt ruvetaan taas olla mestoilla ja saadaan vihdoinkin vissiin kuitattua tää velka. Toivottavasti. Tää menee nyt ihan putkeen, ettei täällä ole mitään ongelmia sitten vielä täälläkin. Noniin. Knock knock. Hey. I need to see Bruno. Got the money? Yeah. Come on in then. You're lucky. We were just about to leave.
evening. You have the money for me? Or do you wish to extend the deadline? Here it is. I have to admit, this is somewhat of a surprise. I heard you boys had some complications. Yeah, we did. I heard that Henry is dead. I'm very sorry to hear that. Isaac, count it. So your little business venture was a success? You got your money, right? Right, right. It's just that the whole city has been turned upside down. The Chinese think the Italians attacked them, so they're going after Vinci. That's not good. Not good. Would that have anything to do with the reason you borrowed this money? Sorry, Bruno. That's none of your business. Thank you, Isaac. It looks like the debt is settled. I don't even know your name. Vito. Vito who? Vito Scaletta. Scaletta. I knew a Scaletta once. But I must say, you're much better at paying back your debts than he was. His poor wife had to do it for him. So it was you who lent my father the money? Your father. Like father, like son. I see you don't approve. But I didn't make him borrow the money, now did I? Just like I didn't make you. If you ever need a loan, you know where to find me. Sure.